Heipä hei arvoisa videon katsoja. Pölinää saunassa. Aiheena normot. Tästä sanasta kovin moni ei pidä, mutta ei se kiinnosta mua. Koska mua taas kerran ärsyttää normot. Ja se johtuu kameroista. Puhelinkameroista eritoten, varsinkin Androidilla. Nimittäin, tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, että mikä mua ärsyttää Android-kameroissa tällä hetkellä erityisen paljon, on justiinkin se, että sitä 60 freimiä, mikä on tosi tosi tärkeä silloin, kun sä teet videoa, että se on sulavaa se kuva ja kaiken puolin niin kuin miellyttävä katsella. Niin sä et voi tehdä sitä kuin sillä sun puhelimen mukana tulleella kameralla tai kamerasovelluksella. Sä et voi käyttää mitään kolmatta osapuolta siihen hommaan. Joten, mistä tämä johtuu? Se, että tietenkään laitevalmistajat ei, tai puhelinvalmistajat ei saa oikeutta tähän APIin siten, että ne voisivat antaa mahdollisuuden kolmannelle osapuolelle tehdä sen, mutta se johtuu myös siitä, että sitä ei vaadita tarpeeksi. Tarkoitan sitä, että normoille kelpaa se, mitä he paketista saavat. Ne ostaa puhelimen, jopa kalliin puhelimen, sen vuoksi, koska sitä markkinoidaan, että siinä on paras kamera. Sitten ajattelee, jes, paras kamera. No, normaa kiinnostaa valokuvaus. Jotenka ei ole vaikea arvata, että mikä siinä jää nyt sitten taas tappiolle siinä oletuksessa. No, videokuvaus tietenkin. Ja sitten kun ne kuvaa niitä videoita, niin normon silmä ei erota 60 ja 30 tai edes 24 freimiä. Ja tää on niinku se juttu, se ongelma. Eli jos normot ymmärtäisi sen, että kun sä ostat Android-laitteen, niin ne speksit, millä se myydään sulle, niin ne ei pidä paikkaansa kuin tietyissä olosuhteissa. Mutta silti se näyttää riittävän, koska ei ymmärretä sitä eroa. Koska sitä tavallaan ei niinku, jos sä alat kuvaamaan, kun sä hankit puhelimen, otat sen siitä paketista ja rupeat heti kuvaamaan videoon, niin se on 30 freimissä. Ja tämä johtuu sitten taas siitä, että siinä on parempi valoisuus. Sen takia minäkin täällä esimerkiksi pidän nyt 30 ja myös sen takia, ettei laite kuumene. Ja siinä on myös se. Eli valmistajat haluaa tavallaan niin kun pitää huolen siitä, että ei tule normoilta sitä valitusryöppyä, että minun laitteeni on niin kuuma, että en pysty sitä kädelläni pitämään, kun teen 5 minuutin videota. Ja nämä voi olla jollakin tavalla valideja pointteja, mutta sitten kuitenkin, kun se ominaisuus pitäisi olla, jos sä myyt, sä näytät speksit, siellä lukee, että kameroissa on nämä ja nämä ominaisuudet, missään ei sanota sitä, ei ole sitä kuuluisaa ristiä siinä edessä, joka kertoo, että pienellä näkyvässä brändissä kerrotaan sitten, että se toimii vain stokkikamerasovelluksella. Tämä on nyt se suurin ongelma, ja tähän ei kukaan halua puuttua, tämä ei näytä olevan maailmanluokan ongelma. Sitten sanotaan, että hankin iPhone, jos sä haluat vapaamman kamerasovelluksen. Joo, no sitten mä menetän vapauden kaikessa muussa. Et niinku, meidän täytyisi niinku ihmiskuntana olla vaativampia ja pitää huoli siitä, niinku, että kun me maksetaan jostain, niin se pitää näkyä niinku sitten ihan kaikkialla. Jos mä hankin puhelimen kameran takia, niin mä haluan, että ne kamera-ominaisuudet toimii. Siis ne fyysiset ominaisuudet, nimenomaan ne fyysiset ominaisuudet toimii missä käytössä tahansa, kun mä käytän niitä kameroita. Esimerkiksi kun mä teen videopuheluun, niin niissäkin se on rampautettu. Mä en saa päättää itse resoluutiota, mä en saa itse päättää bitrateä, mä en saa päättää mitään itse.
Ja näihin pitäisi puuttua niin kuin isolla äänellä, että hei, me tarvitaan ne optiot sinne, pitäkää ne automaatit, mutta antakaa meidän itsemme päättää, missä, miten me käytetään Duo, Meetia, Teamsia. Me halutaan itse päättää ne resoluutiot, me halutaan itse päättää ne, onko meillä stereo, mikä meillä on. Joo, me voidaan, on niitä sovelluksia olemassa, mutta siis jos ajatellaan normoja, niin ne ei niihin sovelluksiin koske. Mutta jos normolle antaa ominaisuuden, käyttääkö se niitä? Ei välttämättä käytä, mutta siellä on aina se yksi normo, mikä saattaa käyttää. Ja kyse ei ole nyt siitä, että nämä on niin hankala tehdä. Kun ne voi olla siellä lisäasetuksissa, mihin harvempi normo menee. Ne voi jättää sinne. Yhtä lailla. Asetuksiin voidaan määritellä, että anna API-oikeudet jokaiselle kamerasovellukselle, jotka vaan kameraa pyytävät. Anna niiden käyttää kaikkea tämän kameran ominaisuuksia. Ja ne tulee siitä kamera API 2. Se on niin kuin kamera 2 API. Ja siellä on ne ominaisuudet sitten, niin kuin, missä annetaan kaikki mahdolliset. Tai niin paljon oikeuksia vaan kun halutaan antaa, niin ne annetaan sen kautta. Jokaiselle sovellukselle. Ja sitten on niin kuin sanottua, että kameran valmistajilla on kuitenkin ajuri. Ja se ajuri käsittelee sitä API 2. Tai siis kamera 2 API. Mä sanon sitä yleensä API 2. Ja jos siihen ajuriin ei ole tehty niin kuin white-listausta, että tämä sovellus erikseen saa käyttää näitä oikeuksia, saa pyytää tältä API 2. komentoja, niin sit se ei niitä näytä, jos sitä ei ole sitä sovellusta sinne määritelty, ja sitä ei kukaan voi käsin määritellä, vaan se tulee binäärissä, jonka sitten nämä laitevalmistajat asentaa sellaisenaan omiin järjestelmiinsä. Ne ei sitä käsittele millään lailla, sitä binääriä, mikä sitä ajuria käsittelee, tai mikä se ajuri on. Se on binääri, se tarkoittaa silloin sitä, että se on read-only-tilassa periaatteessa. Sä et pääse siihen käsiksi. Eli sä voit ruutata puhelimen, ja silloinkin on hyvin, hyvin epätodennäköistä, että sä pääset käsittelemään näitä juttuja. Koska se API on sellainen itsessään, että niin joko se on se, tai se ei toimi. Joko se on se, mikä tulee, tai se ei toimi. Ja Sony on yksi niin kuin räikeimpiä tässä näin, että kun ne antaa kolmannelle osapuolelle näitä kameroita, niin silloin ne antaa ajuristaan ikään kuin tällaisen read-onlyn. Sitten kun sä hankit niiden puhelimen, niin tätä ongelmaa ei yllättäen olekaan, miksiköhän? Ja niiden puhelimet sitten muuten ei niin kuin näytä pärjäävän. Mut niin kuin, en mä niin kuin justiin, että hankin sitten Sony tai iPhone, ei niin kummatkaan mulle vaihtoehtoja. Ja tää on niinku se, että miksi me ollaan tässä tilanteessa, niin johtuu yksinomaan siitä, että me ei pidetä ääntä siitä, että me halutaan nämä ominaisuudet. Koska normot ei halua niitä ominaisuuksia, tai haluis, mutta eivät ymmärrä, että se on heiltä riisuttu niiden kamerassa, kun ne käyttää justiin joku videopuhelu. Niin ajattelee sitä, että jes, nyt mä saan niin kuin hyvän kuvanlaadun videopuhelulla. Niin ne ei ymmärrä sitä, että se näyttää ihan samalta kuin sun vanhassa puhelimessa. Et pieniä eroja voi olla jossain makrossa, että sä voit takakameralla niin kuin zoomata johonkin, niin se on sit ihan juttu. Mun niin kuin etukamera ei muutu millään lailla. Ei siis niin kuin millään lailla, kun ei ole tarvetta. Että käsittämätöntä. Tässä tilanteessa me eletään ja ärsyttää. Ärsyttää vieläkin. Ja mä oon nyt, kun mulla on puhelin menossa, mulla on toi Zenfone 6 ollut pidemmän aikaa käytössä, ja siitä alkaa akku menemään. Ja nyt näyttää vähän siltä, että mä en saa mistään akkuasentajaa sille. Ja mä en rupea itse enää niiden liimojen kanssa leikkiin. Se on, mä tein sitä vielä silloin joskus Samsung S4 aikana. Ja silloinkin se oli jo sitä luokkaa, niin kuin, että sitten ei niin kuin tule mitään. Se oli ihan käsittämätöntä. Näyttöjen vaihdot sun muuten, huhhuh.
Et niin kuin silloin pitää olla kunnon brässikoneet sellaiset, mitkä painaa sitä oikein ajan ja kaikkea. Ja mulla ei sellaisia laitteita ole, enkä mä sellaisia tule hankkimaan, koska mä en sitä näpräystä halua enää tehdä. Mä haluan, että sen tekee joku muu ja mä maksan sille sitten ruhtinaalla sen rumman. Mut esimerkiksi Fonumi ei suostu enää mun puhelinta fiksaamaan, vaikka mä veisin oman akun, niin ne sanoo, että ei ne avaa sitä. Vaikka siitä voisi jättää takuunkin pois, kun mä tiedän sen, että en mä tarvitse kuin sen Samperin prässikoneen sinne, mikä painaa sitten sen takalasin takaisin kiinni ja pitää huolen siitä, että se ei sieltä rupea sitten irtoilemaan. Niin, eivät sitä kuitenkaan nyt sit uskalla tehdä. Vaikka siis eihän se ole yhtään sen kumman se flippi juttu siinä, niin no okei, okay, mutta se ei nyt liity oikeastaan tähän. Mut joo. Mä olen nyt sitten ihan tosissaan harkinnut sitä, että mä pyydän työnantajalta luurin. Ja kun mä nyt näiden ratkaisujen kanssa olen paininut, niin mun seuraava puhelin saattaa olla iPhone. Että onks tää nyt niinku sit järkevää? Että mä vaihdan leiriä, koska kamera ei tarjoa mulle sitä, mitä mä tarviin siltä. Koska se, miksi mulle ei kelpaa se stokkikamera, niin on yksinkertaisesti siksi, koska se ei utilisoisi, se ei niinku käytä kaikkia sen kameran ominaisuuksia. Mä en pysty hallita niinku oikeastaan mitään niillä. Ne on niin automatisoituja, ne on semmosia hölmöjä. Sitten siellä on markkinoilla niinku huippukamerasovelluksia, niinku Open Camera, missä on kaikki ominaisuudet käytettävissä. Mut 60 freimiä sä et sillä pysty tekemään, koska se kamera-api on kieltänyt sen sovelluksen. Tai ei erityisesti kieltänyt, mutta ei ole hyväksynyt sitä. Koska ne kieltää kaiken, paitsi sillä hyväksytyllä listalla olevat sovellukset. Ja tää on ihan käsittämätöntä. Tää on käsittämätön tilanne, että miksi niin kuin näin on. Minkä takia niin kuin kameran valmistaja on näissä asioissa noin tiukkaa. Miksi? Siis mihin se perustuu? Ja justiin se, että kun Asukselta mulle vastattiin, että se nimenomaan on se valmistaja, sen kameran valmistaja, ajurista kiinni. Tai kernelin moduulista ilmeisesti kuitenkin. Niin siihen sitä ei pysty muuttamaan. Se on niin kuin closed source, ei ole avointa lähdekoodia. Sä et pysty tekemään omaa API 2 tai kamera 2 apia. Sä et pysty tekemään sitä itse. Tai okei, sä voit tehdä sen, mutta sä et voi tehdä sitä Sonyn ajuria. Mikä sit käsittelee sitä? Ja se on tää on. Ja nyt mä menisin niin kuin suljetumpaan maailmaan, koska kamera. Siis miettikää nyt minkälaisen niinku, miten älyttömän valinnan edessä mä olen. Kyllä iPhone tekee kaiken sen, mitä mä haluan. Mä saan siihen sovelluksen, mitä mä haluan. Se on niinku ihan hyvä sinänsä. Mut sit on niinku sellaiset NS-periaatteelliset asiat niinku, että en mä siihen nyt avaa selliä. Tiedättekö? En mä nyt sitä voi käyttää niinku pienellä Linux-boksina, jos mä haluaisin. Niin kuin mä nyt pystyn tekemään mun nykyisellä puhelimella. Mä pystyn tekemään niin paljon niinku asioita, mä pystyn määrittelemään radiolle vaikka minkä näköisiä ominaisuuksia ja hienosäätämään signaaleja ja kaikkea mahdollista, mutta tähän viedään multa nyt sit pois, jos mä menen tuonne Apple-maailmaan tuossa mobiilissa. Ja sit mä saan käytännössä kuitenkin aika tehottoman laitteen. Akku kuluu nopeasti ja justiin koska siinä on sit niin hyvä grafiikka suoritin itse asiassa niin kuin GPU. Et se, en mä tarvi semmoista. Mulle on kaikkein tärkein se kamera ja sitten niin kun käyttöjärjestelmän tuomat ominaisuudet, mitkä itse asiassa siitä iOSstä löytyy, mutta ne on niin kun, tää on niin käsittämätön tää mobiilisysteemi, missä me eletään tällä hetkellä. Ja se on paljon kiinni siitä, niin kun, että normoja ei kiinnosta. Ne mieluummin maksaa, kun on kiinnostuneita siitä, mistä ne maksaa. Sitä mä en ymmärrä, mutta en mä ymmärrä normoja muutenkaan oikein yhtään missään.
Niin, totta kai tämä menee siihen kategoriaan, että eipä nyt ollut mitenkään vaikea uskoa, että näin on tilanne. Ja näin se menee. Jos multa olisi kysytty joku 15 vuotta sitten tätä tilannetta, niin kuin, että ihan tosi outo. En mä edes ymmärrä, niin kuin, siis mä en ymmärrä tällaisia rajoituksia muutenkaan, niin kuin, että kun se ei ole keltään pois. Siis mä en ymmärrä niitä, että ne heittää niitä vastuita aina syyksi, että koska me olemme vastuussa. Ette te ole vastuussa, valmistaja ei vastuussa mistään. Valmistaja voi sanoa, että tämä puhelin on nyt sun, sinä maksoit siitä, hei hei. Mutta jos sä haluat ostaa tähän tämän takuun, Apple Caren vaikka, niin okei, sen jälkeen me laitetaan sulle tällaiset suojaukset, että me huolehditaan meidän omista eduistamme. Mut jos ei sun sitä ole, niin sitten ei niitä ominaisuuksia sinne pidä pakottaakaan. Mutta tätä ne ei vaadita, niin kuin ihmiset ei vaadi itselleen niin kuin heille kuuluvia ominaisuuksia, mistä ne maksaa. Tämä on niin tyhmää. Mutta en mä tiedä, kertokaa mielipiteitä tuohon alas ja joo. Jatketaan seuraavaan. Täältä. Tähän.